Moi vaan kaikille ja nyt palataan Proftopiaan. Lenker. Ja mä yritin tuossa äsken kuvailla, mutta se ei oikein onnistunut siinä. Piti siivota huonetta ja muuta, mutta nyt mä selitän sen, mitä mä sille videolle selitin. Ai. Vaikka tämä ei ole se sama maa, missä minä pelattiin, vaan tämä on se. Tämä on minun itse tekemä uusi maani. Ja miksi minulla on tämmöinen maa? Siksi, koska se bukitti liian paljon demonia. Otin maa. Me ei voitu pelata siellä enempää, tai no minä en voi pelata. Joku sanoi huono puhelin, niin tämä on kyllä hyvä puhelin. Mä tiedän, fine. Mutta joo, elikkä mä sain sillä videolla tämmösen aikaan. Yritin kuvata vähän enemmänkin. Yritin pätkittää sen siitä pois sen imuroimiseen. Kun piti siivota huone, mutta se ei onnistunut jostakin syystä puhelimen kanssa, niin sitten pätkittää. Kyllä. Jos mennään johonkin muihinkin maihin kuin tähän nyt. Kaavat tähän. Jääks mä saan jonkun tämmösen jo, mä en osaa. On pakko kauppaa. Mennään sinne parkourmestalle. Elikkä tämmönen maailma sitten oli tehty ja siinä. Ja teen täällä laavatan tästä. No mitään muuta formattia, täällä on dildi. Mä varmaan näitä ihan vaan sen takia, että mä saan sen ostettua jotakin nälkemiselle. Voitko itse asiassa mennä katsomaan, mitä siellä kaupassa on? Item packs. Load packs. Tuorisin. Mitä minun muuta kohdetta? Joo. Älkää välittäkö, jos kuulette, kun mun viska puhuu puhelimessa tuolla taustalla. Ai voi. Otetaan hetki, mä käytän. No niin, nyt on taas tällä kanssa. Piti käydä tekemässä nopeasti yksi juttu. Mutta siinä ei kauan mennä muuta huomasta. Lopsukin pitää olla tuossa. Sitten on yhtään mitään farmattua lisää. Tietenkään. Mutta joo. Ja mä tuun kuvaamaan myös kanavalle World of Tanksia ja Clash of Clansia, koska en mä jaksa Minecraftia pyörittää pelkästään. Sitä peräti noin kauan. Ja sitä Clash of Clansia saattaa tulla jopa tänään.
Saatan jopa kuvata tänne sitä heti tämän jälkeenkin, ehkä kun ollaan julkaissut tämän YouTubeen. Sitten noin. Joo, mutta eiköhän tämä video ollut tässä. Moi moi. Moi.